Tässä ammattilainen soittaa videopuhelua kotona asuvalle asiakkaalle. Kuvayhteys aukeaa pienen soittoviiveen jälkeen automaattisesti. Asiakkaalla on mahdollisuus myös itse avata puheluyhteys. Tässä lähiomainen soittaa videopuhelua omalle läheiselleen mobiilisovelluksen kautta. Tämä palvelu mahdollistaa myös läheiset hoivarinkiin. Puhelun jälkeen voit kirjoittaa puhelusta päiväkirjamerkinnän. Tässä ammattilainen soittaa ryhmäpuhelua usealle asiakkaalle yhtä aikaa ja asiakkaan täytyy hyväksyä ryhmäpuheluun liittyminen. Ammattilainen voi lähettää viestejä, muistutusviestejä tai voidaan lähettää viestejä myös ruokailuun liittyvistä, kuten muistutuksia aamupalasta, ja sitten voidaan muistuttaa ryhmäjumpan alkamisesta. Lisäksi laitteelle voidaan muodostaa avoimia ryhmiä, jolloin asiakkaat voivat omatoimisesti liittyä muun muassa aamukahville tai päivän kuulumisiin. Sitten on ammattilaisen luomia tapahtumia aikatauluttaa päiväkohtaisesti ja lisäksi ammattilainen voi liittää videoita, valmiita videoita, joita sitten loppukäyttäjä voi katsella omalla ajallaan.